Auge Lampe. Tervetuloa Padelloilaan. Hei, mä kuulin monelta, että miten voisi vähän reenata yksi. Tässä lyhyet nopsat vinkit. Ja mulla on 6 palloa tässä näin taskussa. Ei tarvi yhtään enempää. Jokaisella on varmaan jostain peleistä sen verran jäänyt. No niin, ei tehdä tässä liian vaikeeta. Siis ensimmäinen ihan se, että me haetaan sivuttainen lyöntiasento. Ja lähdetään hakemaan tatsia tuohon seinään vastaan. Oot liikkuu tässä ees taas. Silti pidät se yhden pompun. Ja sit jos sä menet lähemmäs, niin sit pidätkin palloa ilmassa. Okei, helppoja tapoja tehdä tästä vaikeampi. Okei, yksi rysty, yksi kämmen. Tämä on myös semmoista aktiviteettia, että hermosto vähän herää ja aktivoi. Oot oikeesti sitten valmis peliä aikaan. No sit kun tää... No tähän heti voi rakentaa päälle. Voidaan pitää palloa ilmassa tai yhden pompun jälkeen hyödyntää tuolla sivulasia. Saadaan jalkoja tässä vähän liikkeelle. Oh! Tai sit mennään heti jo vähän lähemmäs. Oh! Se on yllättävän vaikea. No sit vähän vaikeampi, ei ehkä sillä pelitilanteeseen, mutta tosi hyvä mailakontrollin kannalta. Ihan vaan, että pidetään palloa ilmassa ja laitetaan tuonne sivulasiin. Tää voi tehdä pompun kanssa myös, että tää on alkuun tosi vaikea. Helppo tapa harjoitella pahadaan. Sä voit fiidaa itelle sen palloon. Jos mä haluan vaikka lyödä kämmeneltä, mä voin fiidaa sen tuohon noin. Ah! Pallo verkkoon. Toinen verkkoon. Ja kolmas yli. Näin. Ja rystypahada. Voitte arvata, me laitetaan kämmen puolen fiidi. Ja oi. Pallo verkkoon yli tälkeen. Mos. Syöttö. Eh. Syöttö. Eh. Hyvä ajatus. En nyt tee tutoriaalia. Mä sanon näin. Syöttöä voitte reinata totta kai lasikohde, haette kierrettä ja keskustaa ja teette huoleen keskittyneestä. Sitten. Gancho! Näin. Libora! Vasilyönti. Helpoin tapa heittää vasemmalla kädellä tai viidan mailalla. Tässä on kaikenlaista. Harjoitella ja luonnostella sitä, miten se lyönti tulee. Ja voi fiidaa näin, mailalla. Pam. Tai sitten voit ottaa se kädelläkin. Ja monta tapaa. Iskulyönti. Välttäkää näitä. Ja se pallo lähtee, mutta jätätte paskipanut himaan. Ja lasarautin. Käännätte vartaloa sen tien. Hehehe. Ihan järkyttävä isku. Iskulyönti 4 metriä aidan yli. Kicksmax. Kicks. Kicksmax. Kicksmax. 3 metriä aidan yli. Kicksmax. 3 metriä aidan yli. Tai rautaan. Rystynepu! Dormiloona! Kädellä! Dormiloona! Kerran vielä. Ah, isku. Iskulyöntiä! Ulkoahaku! En hirveästi keksi, mitä ei voisi yksinään reenata. Käyttäkää mielikuvitusta ja sinne vaan pallot. Vamos!